Mä oon Amos Brotherus ja mä näyttelen Eden-elokuvassa Sampoa. Nyt on ihan hyvä fiilis. Vähän kesälomaa ja sit jatkuu toiset kuvaukset ja tämmöstä. Erikoinen kevät ollut, mutta ihan hyvä fiilis. Kävin jo 2016. Me tehtiin korttitemppu ja freestyle räpättiin siellä. Ne oli mun mielestä hyviä juttuja. Wow, toi on vaikea kysymys, mutta tää on mun näkemys, että sen leffan pointti on olla niinku mielenkiintoinen ja niinku, rehellinen, mut niinku mielenkiintoinen kuvaus rippileiristä ja niinku sen ikäisistä nuorista. Ja siinä se mun mielestä onnistuu tosi hyvin. Itse kesä ja kollegat. Siitä, että osais relata paremmin yleisellä tasolla. Perhe. Kylmä kahvi.